paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Hola, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tää on minne aiheena. Keväinen kautta kesäinen 1H-vlogi ja nyt töihin ja tänään tulee kännykkäliveä. Joo. Tätä päivää mä oon odottanut innolla, että mä saan harrastaa teille kännykkäliveä. Aina loppuviikosta tulee aina liveä. Maanantaista sunnuntaihin tulee liveä. Koska mä olen niin päättänyt. Joo. Nyt töihin ja pikkuhiljaa tästä töihin ja tänä on vika työpäivä. Jonnet ihmettelen varmasti, että miksi tänä on vika työpäivä? Miksi huomenna on vielä työpäivä? No. Miettikäs Jonne sitä, että huomenna on sellainen kuuluisa päivä kuin Hela Torstai, niin kaikki työpaikat on kiinni. Se on pyhä päivä, tai en mä tiedä onko se pyhä päivä, mutta silloin on aina vapaata. Kouluissa, työpaikoilla, missä muuallakin on vapaata, niin. Paitsi mulla ei ole YouTubessa vapaata silloin. Mä joudun tekemään YouTube-hommia silloin. Mä menen jo tätä tavallaan työkseni, koska mä menen kuvaan joka päivä videoita. Vai ei YouTube oo sinänsä mulle vielä oo työ. Joo, tuli pitästä striimattu VV2. Aloitin siinä 100 päivän striimiputki. Se aluksi vähän pukaili. Mutta mä selvitin sen syy, että miksi se pukani saakutisti. Sillä oli päivitys menossa. Vankuortin päivitys. Joo, siksi vähän pukaili. Joo. Siksi vähän niinku pukaili. Tänäänkin tulee pelistriimi. En mä tiedä heti töiden jälkeen varmaan, en mä tiedä vielä. Mun eilen jostain syystä suolaista plus makeaa samaaikaisesti sekoitettuna no mieli, niin ois tuolla jotain murusia vielä. Ostin suklaapoppareita. Joo. Jonnet on varmaan odottaneet innolla keskiviikkopäivää, koska
Pääsee kettuilemaan. Noin lukon juomapullo on hajoamassa pisteessä. Joo. Hei, mä käyn nyt WC:ssä, vai mä just kävin WC:ssä, mutta joo, se on moro hetkeksi. No, on täällä kyllä aika lämmin ilma, joten menen pelkällä teepaitalla. Pikku hiljaa vähän niitä vaatteita. Keskiviikko voin käyttää shortseja. Niin mä en jaksa takkia käynnä. Mä luovutan sen takin käynnän. Ne on taas kakkaset. Eli likaset. Mä oikeesti tarvii niitä. Mitä äiti jo käskee ostaa? Puhdistusliinoi. On aika hieno konsoli. Nämä konsoli. PS5. PS5. Ensi viikolla on sitten TikTok päin. Ensi viikolla on sitten TikTok päivä. Silloin ainakin tulee 10 videota päivässä. Sitten taas pieni tauko. Niin kuin mä sanoin, ja mä oon lopettamassa TikTok-videoina. Mä vaan pidän välillä hiljaiseloa TikTokissa. Silloin täällä niinku jonnet ihmettelee, että ei sun pitää nyt lopettaa TikTok-hommat. Kuka on niin sanonut, että mä lopettaisin? Mä sanoin siinä videon lopussa, kun mä TikTokin videossa ilmoitin, että aio pitää hiljaiselua. Mä sanon siinä lopussa, että
aina välillä voi tulla videoina. Ei se sitä tarkoita, että... Meitsi lopettais kokonaan. Aina voi. Aina välillä voi. Pitää sitä hiljais. Sena. Jonnet ei sitä ymmärrä näköjästä. Jonnet on sanonut, että mä haukun mua niitä. Mutta nekin haukun minua, että paraskin puhuja. Paraskin puhujat. Itsekin haukuvan niin saakut niistä meikäläistä. Mitä ehtivät. Esim. Jootuksi, mistä mä en niin hirveesti tykkää. Aika jännä juttu sinänsä, että kun se joodunimi räjähti TikTokissa, niin kaikki jonnet on nyt laittanut käyttäjän nimeksi, mitä mä eilen katsoin hakusta, niin siellä oli aika monella joutuniminen. Missä on muuten kämpäavain? Kämpäavain on maailman tärkein asia. En mä tiedä mitä järkeä on siinä, että käyttäjän nimeksi joutu. Mitä se muuten on? Mä olin vahingossa tänne jättänyt. Huomenna äippän tykö, vaikka ne lähteekin mökille. Niin mä menen silti.
Herätys. Kello on jo 8. Joo. Ajatellaan pian sitten kesäkuu. Nyt lempari kauan. Nyt lempari kuukausi. Unoin ne hitsin aurinkolasit. Aurinko paistaa. En mä tiennytkään tätä. No. Joo, nyt töihin. Mikä?
vihdoin ja viimein. Kello jo. Yli 8. Joo. Aurinko meni pilveen. Just kun mä näin noin aurinkolasit päähän. No, kyllä se on varmaan sieltä kirkastuu. Joo. Nyt sitten töihin. Joo. Näin on. Joo. Mä oon taas rupenut käyttämään tätä tietoa. Vai on talvena tuli sanottu, että mä en enää käytä yhtäkään oikotietä. Mut mä aion peruuttaa sen sanomisen. Onhan kiva käyttää näitäkin tietä. Työmatkalla. Kotimatkalla saattaa väli vaihtaa. Että se menee nuot suoraan ja väli täältä. Joo. Jonne ei näe muuten mun koti on sonne. Mä menen täältä kautta. Nonni, aurinko tuli pilvestä pois. Arvasin. Nyt näkään nälleen. Linnu joutunut. Itelasta pojes. Joo. Kirkas aurinko. Ei näe edes kuinka paljon. 25 minuuttia. Voi niin ikään, että
kova vahingossa tonni ihminen jo. Joo. Taas on niin työkuulokkeet messiin. Näin on minä matkakuulokkeet. Jos ne olis, niin mä sitten kuulis auto ja jäis vahingossa auto alle. Se ei oo kivaa sitten. Niin siksi en käynä kuulokkeita. No, kävelen keskustassa. Sanoin jo, se puhuinkin jo. Miten olla tästä, mutta jonnet sitä aina ihmettelee. Se on niin vika, jos ei oo nähnyt sitä. Ne oo. Muistaakseni 2019 kesällä mä tein se. Ne on. Tästä tulee kyllä tosi lämmin päivä. Joo. Voi olla, että minä pääsen tänä vuonna käyttämään se vihdoin ja viimeisen 2020. Kanjutella festivaalin lippu. Mutta nyt se on Lightning Festival. Mutta se oli silloin vielä kariteltta. Näin on.
Joo. Kyllä mä ei ylittä mä ennen tätä auta. Mä olen käynyt jo Ivanin keikalla 10 kuukautta sitten. Näin on. Viimeisin keikka Ivanin on se Suuli Rock. Mitä nommos aina pitää? En niin. Lightnilassa tapahtuu kummallisia. Onneksi on vain jonneinen oma häpinä se, että ne tulisi tonne kämpille. Ei oo vielä onneksi niitä näyn. Jos ne tulee, niin sitten tulee soitto poliisille, että näillä häiriköitä kotirauhaa. Jos ne jonne tulee. Kun mä en oo niitä edes kutsunut, niin mitä turhaan järjen tuolla. En aio edes kutsuakaan. En aio edes kutsuakaan. Minä Jonne ja kylää.
Joo. Onneksi mä oon saanut asua rauhassa, et ne ei oo tarvinnut niitä poliiseja soittaa. Näin on. Joo. Ois kummiskin pitänyt ottaa. Ei joku huppari päälle. No, se on nyt myöhäistä. Se on nyt myöhäistä. Mitä se kellokin? Tulee 7:30. En mä tuskin mä en niitä jonneja saa tajuamaan, että nää mitä mä nyt oon ruvennut tekemään nää ensiesitys, niin mä en varmaan saa koskaan niitä tajuamaan, että nää ei oo live, ne on ensiesitys. Moi, et sä niin puolella lukee, että tervetuloa ensiesitystä chattiin tai jotain tommoista. Siitäkin pitäis huomata jo, että se on niinku ensiesitys, eikä live. No hei vaan. Mitä jos jonnet ei kerta tajua, niin sit ei tajua. Näin on.
No, on niin mä varmuuden vuoksi aurinkolasit. Mutta jos kumminkin päivällä tulee aurinkoa, ehkä. Jos paljon akkua on vienyt, 28%. Ok. Mä en tiedä milloin mä julkaisen tämän. Miten on? Laitanko mä heti? Vai päivällä? Aina, no, en niin. Joo. Huomenna vois soittaa sinne ruokapaikkaan. Huomenna. On siis viimeinen mahdollisuus soittaa. Tai no, perjantaina aamulla ei voi soittaa, mutta... Hoitetaan huomenna sen pois alta. Sitten mä perunavin ruuan.
Joo, mä onnistuin eilen vaihtamaan Facebook-salasana paljon helpommaksi. Se oli aika helppo. Mä en tajua, miten mä en voinut muistaa sitä, mutta mä halusin nyt vaihtaa paljon helpommaksi. No, en kerro sitä salasanaa teille. Mä en joutunut taas vaihtamaan kiusaajien takia sitä salasanaa. Facebookissa. Aika kauan siinä menikin, että mä hoksasin sen mun Facebook-salasana. Nyt ei ole aina mitään ongelma, jos mun puhelin menee rikkiä ja mun puhelin vaihtuu taas, niin nyt ei ole sen kanssa mitään ongelmaa se Facebookin sisäkirjattumisjuttu. Kun mä muistan sen salasanan nytten ikuisesti. Onneksi tuolla oli kypärä päässä. En tiedä, mitä noin vanha mummo kattais tota sähköpotkulauta. Mä olen nähnyt, että jotkut ei pidä, kun menee sähköpotkulauta. No, niin kuin kypärä päässä. Joku ilmeisesti haluaa menettää henkeensä. Joku ilmeisesti haluaa menettää henkeensä. Henkeensä. Kun ei käytä kypärää. Minkään edes pyöräilijät. Joku pyöräilijät ei käytä kypärää. Ei ähjy. Sähköpotkulautaja ei käytä, paitsi jotkut. Joku viksu tyypit käytä kypärää. Joku viksut ei halua menettää henkeensä sen takia, kun ei ole kypärää. Joku varmaan ajattelee, että kypärää olisi nolo asia. Jos kyllä mä vaan käyttäisin kypärää, vaikka menisikin sähköpotkulautalla tai pyörällä, niin mä käytän silti, koska mä en halua menettää mun henkeä ja olla typerä, ettei nyt käyttäisi. Okei, välillä saattaa unohtunut noin kypärä päästä, mutta aina olen käyttänyt kypärä, jos mä haluaisin jostain syystä pyöräillä, niin olen käyttänyt kypärää aina. Kypärä on turvallinen. Kypärä on hyödyllinen asia. Ei ounolo asia.
Mä... Tee sähkö pois. Häh? Työkaveri sanoi, että niillä on mennyt sähkö ja hän halusi sanoa, että moro, että meillä menee sähkö, kun mulla on YouTube-juttu. Tuskin se vaikuttaa, kun mä kuvataan puhelimella. Miten joita nyt puhelimesta ei mene sähkö. En tiedä mitä se siellä tarkoitti, mut... Joo. Ja taas noin. Taas hän tuli, työkaverit tuli taas pikaisesti videolle. En tiedä, näin se naama, mutta... No, hän aina sanoi sen, että ei häntä haittaa, jos hän pikaisesti näkyy. Joitakin voi haittaa, mutta joitakin ei. No. En jaksa sit peittää, jos hän ei kuulemma haittaa. Joo, tommonen meni. En tiedä miksi mä haluaisin kuvata tota, mutta jos ees näkyi videolla. En niin, kun tällä puhelimella ei pysty kääntämään takakameralle, niin suoraan lennosta. Se vanha puhelin oli siinä mielessä hyvä, että siinä pystyisi vaihtaa, miten on kuvatessa suoraan näkökameralla, jos haluaisi laittaa. Olispa mun pitänyt heti lopettaa toi pyöräilysuunnitelma juttu, ettei olisi käynyt sitä vahinkoa. Äiti yritti kyllä tilata samanlaisen, mutta kaikki oli jo loppuneet. Kaikki oli jo loppuneet. Oho, kello jo 8.40. Kai mä luulen, että mä ehdin menemään töihin. Tai sitten mä myöhästin. En tiedä. Kattoin nyt. Joo. Ajankohdan tunti kuvattu jo. No. Täällä tapahtuu kummallisia juttuja tänään. Kun ambulanssi pyöri pillin päällä. Joo.
onneksi toi puhelimeen ei vaikuta toi sähkökatkos mitenkään. Mä voin pärjätä aina mun lokailla, vaikka olisikin sähkökatkos. Taas tulee tommonen. Ja sama tyyppi. Ei ollutkaan sama tyyppi. Mä luulin, että se on sama tyyppi, mutta ei ollutkaan. Saisiko vihdoin ja viimein mennä rauhassa? Että tommonen menee ohi. Näin loppumatkan. Pääsärky. Pääsärky on lakannut, kun mä olen mennyt näitä käyttämään. Jonne. Jonne näitä mä mukaan näen paremmin ilman laseja. Ja että kaikki häpäis mua. En mä usko sitä Jonne. Kaikki on sanonut, että silmälasit on nää silmälasi sopii meikäläisen. Mä uskon enemmän niitä, joka sanoo niin. Eikä niitä kiusaajia. Nää silmälasi hyödyllinen, koska ei särjy pää. Ei tarvi niitä napsia aina niitä särkylääkkeitä naamariin. Siinä mielessä nää silmälasi on hyödyllinen.
heti kun mä laitoin nämä silmälasin päähän, niin heti loppui se pääsärky. Kun käytiin ilma, niin joka päivä särki pään. Niin mä en tiedä, miksei Jonnes voi anna mun pitää silmälaseja. No, mun ei tarvi kuunnella niitä Jonneja. Ne saa aina kommentoida mitä haluaa, mutta mun ei tarvi kuunnella noita Jonneja. Joo. Mut joo, mä lopettelen tämän videon tähän ja summaro. Ira kanavani, Ira kanavani.